Moikka! Mä opastan teitä tänään, miten voi itse värjätä hiukset, omat hiukset kotosalla. Ja mä värjään tänään oman tyvikasvun oikeastaan. Ja ensin puhutaan näistä valmisteluhommista. Eli ekana itsensä suojaaminen. Mulla on täällä tällainen ihan ammattilaisten kappa, josta ei pääse väri lävitte. Ja sitten kaulan ympärille, tälleen nyt vähän epäammattimaisesti, mutta kotitutoon sopivaisesti olen laittanut vessapaperi slicein. Ja sitä voi laittaa ihan kunnolla, että sitten on kaula suojassa. Ja iho voi noin muuten täältä suojata rasvalla. Melkein mikä vaan, joka nyt suht hyvin imeytyy. Ihan tänne hiusrajalle vaan laittaa ja korvan päälle vähän ja sitten tietysti tonne niskaan. Et varsinkin kun on tumma väri, niin se saattaa vähän jämähtää, niin sitten estää sitä, että se ei jämähtäisi ihoon, kun se kuitenkin ne tukkaan olisi tarkoitus saada. Ja sitten tarvitaan hanskat. Ja tämmöisten kotiväripakettien kanssa yleensä tulee tämmöiset telttahanskat, joista mä en oikein tykkää. Joten mulla on tämmöiset hanskat, jotka sitten sopii käteen kuin hanska. Ja sitten tarvitaan värikippo ja suti levittämiseen. Ja itse asiassa käytän tätä sutia myöskin ositusten tekemiseen. Ja ositukset sitten kiinnitetään klipsuilla. Tässä on nyt vähän erilaisia. Ja sitten se väri, kannattaa lukea käyttöohjeet, mutta mulla on tässä nyt hapetetta tai kehitettä ja sitten on varsinaista väriä. Tätä on 60 ml ja tätä on 60 ml. Ja täällä on niin jo aikaisemmin käytetty tätä väriä, että mä sekoitan kahdesta eri sävystä sen, mitä mä haluan itselleni. Noin. Ja sitten, niin se piti vielä mainita, että jos haluaa sitten mittailla, jos just on käyttänyt niin kuin jo aikaisemmin saman paketin väriä, että tarvitsee esimerkiksi vain 30 ml, niin sen 30 ml voi vaikka ihan mitalla mitata, jos haluaa olla tarkka. Ja sitten tietysti valmisteluihin voisi lukea sen, että tekisi jonkun allergiatestin, mutta sitä ei juuri tule tehtyä. Varmaan kukaan tee, mutta ainakin sen voi mainita. Ja sitten on ne ositukset. Eli tämä perustuu lähinnä siihen, mikä mun mielestä on näppärää. Eli muuten tai normaalisti kun asiakasta värjää, niin täältä tekee niin kuin ristipääjaon. Eli otsalta niskaan suora jakaus. Ja sitten tulee jakaus täältä korvalta lepantamaisesti toiselle korvalle. Eli se jakaa sitten hiukset 4 eri osaan. Mä käytän tätä samaa perusidistä myös tässä itsevärjyssä, mutta sillä erotuksella, että mä teen vaan näistä etulohkoista mahdollisimman isot. Se tarkoittaa siis sitä, että mä täältä niin kuin jaan tämmöisen pystysuoran osion tällä mahdollisimman isosti, että mä näen tuolla, se raja menee tuolla, että mä just vielä kun mä peilistä katon, niin mä näen, että tuolla se raja menee. Eli mun mielestä se on niin kuin näppärää, että kun levittää väriä, niin ainakin näkee silmillänsä sitten peilin kautta nämä isot lohkot. Ja sitten tää takaosan värjäys sitten menee enemmän niin kuin sokkomeiningillä, mutta kuitenkin ihan yhtä hyvin. Mutta mä näytän sen nyt sitten seuraavaksi, miten homma hoidetaan.